Hermostohan jakautuu siis keskushermostoon ja ääreishermostoon, ja meitä psykologiassa kiinnostaa ennen kaikkea se keskushermosto, eli aivot ja selkäydin, ja sieltä sitten ennen kaikkea aivot. Ja aivoistakin vaan tietyt alueet. Esimerkiksi psykologia ei olekaan ihan kiinnostunut vaikkapa pikkuaivoista. Mutta sen sijaan psykologia on erityisen kiinnostunut isosta aivokuoresta, koska se on se meidän henkisen toiminnan keskus, ajattelun keskus, tunteiden keskus. Ja sitten toisaalta tuo psykologia on erittäin kiinnostunut tietyistä aivojen niin sanotuista evolutiivisesti vanhoista osista, eli talamustumakkeesta, joka säätelee vireyttä, hypotalamuksesta, joka säätelee meidän tarpeita ja motiiveja. Siis hypotalamuksen säätelykohteethan ovat muun muassa nälkä, jano, aggressiivisuus, seksuaalisuus. Eli se on hyvinkin keskeinen se hypotalamustumake. Ja me voidaan katsoakin nämä tumakkeet tuosta, että missä nämä sijaitsee. Nyt tuosta, ennen kuin jatkan niistä vielä lisää. Eli mä tuosta kirjoitan tähän talamus. Niin se varmasti tuolta löytyy hyviäkin kuvia, mistä näkee nämä molemmat tumakkeet. Ja control loop, loop. Tuossa ainakin näkyy, talamustumake on pistetty siihen. Tuohon kohtaan talamuksen alapuolella on hypotalamus. Ja sitten siitä hypotalamushan on yhteydessä sitten aivolisähkeeseen. Eli se hypotalamus on se, joka käskyttää aivolisäkettä hormonaaliseen toimintaan. Muistatteko sellaisen kuvan, kun mä oon näyttänyt kurssilla? Nythän mä oon tämän kurssin opettanut teille kaikille. Joten teidän pitäisi muistaa se, jos te olette psykakolmosen käyneet. Mä oon näyttänyt äkäisestä koirasta kuvan. Ja siinä on semmoinen mies, joka on tälleen kauhistuneen näköinen vähän. Ja siinähän kerrotaan just, miten se hypotalamus pääpomona käskyttää aivolisäkettä. Aivolisäke alkaa käskyttää sen jälkeen näitä muita umpi- eli sisäeritysrauhasia, ja sitten alkaa tapahtua. Eli kun äkäinen koira tulee vastaan, niin yhtäkkiä esimerkiksi ruoan sulatus lakkaa. Energiaa ei käytetä ruoan sulattamiseen. Sitten lihaksistoon alkaa sydän pumpata voimakkaammin verta, koska adrenaliinia kertyy. Sitten sydän rupeaa pumppaamaan voimakkaammin verta niin, että isot lihakset ovat valmistautuvat taistelemaan. Samalla pintaverenkierto ei pysähdy tietenkään, mutta laimenee niin, että jos esimerkiksi koira puree, niin mahdollisimman vähän tulisi verta. Silmän pupillit laajenevat niin, että ihminen rupeaa näkemään tarkemmin. Eli sekin on taisteluvalmiutta. Ja sitten esimerkiksi tämä on mielenkiintoinen, että karvat nousevat pystyyn, joka on hikoilun kanssa yhdessä aiheuttamassa sen, että meillä ihmisillä keho pysyisi viileänä. Eläimillähän karvojen nouseminen pystyy, vaikkapa kissalla, tarkoittaa siis semmoista isottelua ja urostelua ja hyökkäysasentoa, että yritetään olla mahdollisimman äkäisen näköinen. Meillä ihmisillä nyt ne ihokarvat ei kauhean pahasti pystyyn nouse, eikä se kauheasti näy. Jos hiukset nousisivat pystyyn, niin sitten se olisi ihan hyvä, mutta ikävä kyllä ne ei pysty. Miksi muuten päänahka ei pysty nostamaan hiuksia pystyyn? On se kyllä kumma juttu. Se olisi ihan kiva, kun se pystyisi. Aina kun säikähtäisi, niin kaikki näkisi sen niin yhdellä hiuksen pystyssä. Ponnarit lennähtäisi. Se olisi ihan mukava. Mutta se on semmoinen, mitä mä oon aikaisemminkin kertonut. Tässä on väliaivot. Pikkuaivot, iso aivokuori, eli korteks on se iso aivokuori. Ja iso aivokuori muodostuu niin sanotusta harmaasta aineesta, joka on se meidän varsinainen tietoisuuden keskus. Sen alapuolella on glia, eli tukisolukkoa, joka on valkoista ainetta. Ja niin käytetään näitä termejä. Ja sitten isot aivot ovat yhteydessä totta kai sitten koko tähän aivosysteemiin, että tuossa on pikkuaivot ja sitten täällä on nämä aivojen nämä vanhat osat täällä. Tuossa on aivokurkiaine. Eli tässä aivot on puolitettu tuosta kohdalta halkaistu pää. Ja tässä aivot on sillä tavalla puolitettu, että tuossa näkyy aivokurkiaine, joka yhdistää ne aivot toisiinsa. Ja tästä aivokurkiaisesta meidän on hyvä muistaa se, jota ei ole koskaan kysytty ylioppilaskirjoituksessa. Miehen ja naisen aivojen väliset erot. Ei ole koskaan kysytty.
Mä jo aikoinaan jaoin 15 vuotta monisteen tästä, jossa kerrottiin miehen ja naisen aivojen erot. Nykyään mä en oo enää jakaa. Kun mä masennuin oottamaan sitä kysymystä YTL:ltä. Ei sieltä oo sitä tullut. Mut se olisi hyvä kysymys. Mikä on miehen ja naisen aivojen ero? Siis kaksi semmoista elimellistä eroa löytyy selkeästi. Oikeastaan kolme. Ja ne erot on tietenkin se, että miehellä on tavallisesti isommat aivot. Koska mies on isompi kokoinen. Mutta isolla naisella voi olla isommat naiset ja isommat aivot ja onkin kuin pienellä miehellä. Sitten toiseksi, vaikka miehellä on isommat aivot, niin naisen aivot pienempinä aivoina, jopa vähäisemmällä hermosolun määrällä nähtävästi, toimii tehokkaammin ja nopeammin kuin miehen aivot. Toinen asia. Aivokurkiainen on naisella paksumpi. Eli aivopuoliskojen välinen viestintä on nopeampaa. Nainen kykenee tämän vuoksi tavallisesti kielelliseen viestintään erinomaisesti. Sen takia miehet häviää aina väittelyn. Naisen kanssa ei kannata arvoiset nuoret miehet ruveta väittelemään. Me häviämme sen. Sille ei voi mitään. Tämän vuoksi monet miehet käyttävät nyrkkiä. Ja päättävät, että naisen paikka on mieluummin nyrkin ja hellan välissä. Kuin että kuuntelee jatkuvaa kälätystä. Jolle ei voi mitään, eikä pärjää. Lisäksi tämä aivokurkiaisen paksuus aiheuttaa sen, että se kulkee tunne, eli tämmöinen tunneviestintä, kokonaisvaltainen ajattelu ja tunneviestintä on naisella tehokkaampaa. Sen takia erinomaista, että naiset ovat lähteneet vaikkapa politiikkaan mukaan. Naisilla on välittämisen taito, kun meillä miehillä on hyvin vahvasti data-aivot. Toki meiltäkin löytyy välittämistä ja tunteita paljonkin. Sitten se yksi hyvä erikoisuus, mikä miehen aivoissa on, niin meillä on hypotalamuksessa kurouma, joka on paksumpi kuin naisilla, ja se on seksiä hoitava kurouma. Siitä aina kirjallisuudessa on ollut maininnat. Että niin kuin nämä on sellaiset varsinaiset aivoista selkeästi löytyvät erot. Kyllähän muitakin eroavuuksia löytyy. Myös hyvä kysymys olisi yleensä naisen ja miehen välisistä eroista oleva kysymys, ei vain aivojen kohdalta, vaan yleensä käyttäytymisen ja psyykkisyyden sosiaalisuuden puolelta. No tässä kuvassa näkyy kuitenkin pikkusen tarkemmin näin, eli aivokurkiainen, sitten tässä on tosiaan tämä aivokuori. Katsotaan kohta vielä se, kerrataan pikaisesti vielä tällä tunnella sitten se, että mitä mikäkin aivoosa tai aivolohko hoitaa. Ja tuossa on nyt se talamustumake, joka on siis aivoisen iso. Ja tässä kyllä nuoli menee mielenkiintoista kyllä tuonne. Hypotalamus. Joo, niin, se pitääkin olla, jos kun aivolisäke on tossa. Joo, kyllä. Ja sitten tämä onkin näköjään hyvänen aika. Tässä on hippokampus kuvattu. Amygdala-tumaatit kyllä harvoin kuvataan noin valtavana pallona. Hyrvää isona pallona tossa. Kattokaapas täältä näin, niin pikkusen erilaisen näköisenä on tossa esimerkiksi amygdala-tumake kuvattu, jos oottakas etitäis vielä parempia kuvia. Tuossa hippokampus ja amygdala-tumake, niin äskeisessä kuvassa se amygdala oli ihan valtavan kokoiseksi kuvattu. Se on selkeästi pienempi. Siinäkin talamus, hypotalamus, sitten aivolisäke, hippokampus. Ja nyt tämän hippokampuksen teidän pitäisi nyt muistaa, mitä se hoiti. Mikä oli se hippokampuksen tärkeä rooli? Alma. Se auttaa asioita kiinnittymään muistiin. Kyllä, auttaa asioita kiinnittymään muistiin. Hei, tätä mä odotan kysymystä tästä, kun tätä ei ole kysytty. Se tapaus HM, lukeekaa se kirjasta. Sehän oli se henkilö, jolta poistettiin hippokampuksen, muista poistettiin kokonaan vaan ainakin osia. Ja siitä sitten sillä oli ne epilepsiakohtaukset, joita pyrittiin hillitsemään 50-luvulla tämmöisellä aivoleikkauksella. Ja sittenhän sille kävi niin, että se muisti asioita, menneitä asioita, pystyi puhumaan ja kaikkea muuta vastaavaa, mutta ikävä kyllä mikään ei enää tallentunut muistiin. Ja sitten mä oon näyttänyt teille sen videon, jonka voitte katsoa uudelleen siitä. Sehän on siis muistia käsittelevä video, jossa on se säveltäjä, joka kanssa tulehtu hippokampus ja sen takia hän ei niinku tiedä edes, siis se on totta totisesti se on näin, että kun nyt katson teitä ja käännyn tuonne päin ja sitten katson uudestaan, hyvänä aika, missä mä oon, ketä te olette? En
En mä oon nähnytkään tätä koskaan. Et se on niinku käsittämätön juttu. Jos se hippokampus on tuhoutunut, niin mikään ei kiinnity. Ja tämmönen ihminenhän on siis sairaalapotilas. Ei hän voi liikkua missään. Joo. No oliko siinä niinku, että niinku, et sulla on taidot niinku kuitenkin pystyy kehittyä? Taidot kehittyjät säilyykin vielä. Et siinähän se on silleen jännä, että se pystyy niinku esimerkiksi sitä musiikkia jatkamaan ja soittamaan vanhan muistin perusteella, ja sitten totta kai, sittenhän kun se soittaa, niin siinähän niinku ikään kuin se motorinen taito kehittyy, mutta mitään ei jää mieleen. Ei se muista, että se on käynyt soittamassa, eikö se muista, että se on niinku uskomatonta, että miten se pystyy lukemaan muuten nuotteja. Mut kun ne on silleen, että suoraan nenää edessä, niin siksi se pystyy lukemaan niitä, se näkee ne koko ajan. Mut siis jos pää kääntyisi pikkusenkin pois, niin se on siinä. Silloin unohtuisi asioita. No, erittäin vaikea ja hankala tämä, mutta siis ääriharvinainen. Historia tuntee vain muutaman tapauksen. Et sinänsä, mutta se kertoo sen hippokampuksen roolin. Sen, miten tärkeä se on. Oikeastaan tossa on keskeiset aivolohkot. Talamusvireys, hypotalamustarpeet, motiivit, hippokampus, muisti. Amygdala, tunnepitoiset, hei. Amygdala, eli mantelitumakkeet. Monissa oppikirjoissa käytetään suomenkielistä nimeä mantelitumake. Minä mielelläni viljelen tässä tapauksessa vieraskielistä amygdalaa, koska se on niin yleisesti käytetty. Eli se amygdala-tumake on tässä päässä oleva, tämän hippokampuksen päässä oleva. Ja sehän on molemmilla puolilla aivoja tämä. Niin sen tehtävä oli voimakkaiden tunnepitoisten asioiden meneminen muistiin, niin että ne menee tosi varmasti ja pysyvästi sinne muistiin. Että se hoitaa sen. Mutta sitten otetaan aivolohkot tänne, niin aviolohkot. Aivolohkot. Nyt jos saa oppi kirjoittaa. Toiminnalliset aivolueetkin olisi ollut hyvä ottaa tähän, mutta tuosta nyt ensinnäkin tuo. Eli siinä on englannin kielellä nämä otsalohko, päälakilohko, ohimolohko ja takaraivolohko. Ihan helppo, osaatte jo. Tämä on se, mitä tavallisesti kysytään. Otsalohko. Takaraivolohkosta se on nyt hiljakkoin kysytty se mitä, missä tai kuinka. Niin kuin muistatte, että jotkut kirjat kirjoitti sen missä, jotkut kirjat kuinka. Mä kannatan sitä kuinka-sanaa, koska sehän menee tänne motoriselle alueelle sieltä sen. Elikkä tänne tulee tieto siitä, että jos mä ajatellaan nyt, että tässä on tää kaukosäädin tässä pöydällä, niin kun mä näen sen, niin näköjärjestelmästä, sehän menee silleen, että näköjärjestelmästä verkkokalvoille tulee tuo kuva alaspäin, sit se lähtee näköhermoja myöten, jotka risteytyy ja menevät takaraivolohkolle siten, että vasemmalta puolelta oleva, kun nyt mä katson tätä tälleen vähän vinosta, tälleen, että se on tuossa vasemmalla, niin kun se on vasemmalla puolella, se tulee oikealle verkkokalvolle. Ja tää on helppo muistaa siitä, että nyt sitten oikealle verkkokalvolle tuleva kuva lähtee hermoratoja myöten molemmista silmistä ja tulee oikealle takaraivolohkolle. Ja sitten taas, tässä tapauksessa mun ei paljon tarvitse vasenta verkkokalvoa käyttääkään, mutta jos mä katson vaikka tietokonettani tästä, niin nyt se tulee vasemmalle verkkokalvolle ja se menee molemmista silmistä vasemmalle takaraivolohkolle. Eli siinä tapahtuu se risteymä. Ja tämähän on just se, minkä takia monesti silmäsairauksissa ja silmäonnettomuuksissa pelätään sitä, että jos silmä hermorata tulehtuu, niin sen jälkeen saattaa menettää molempien silmien näön. Että se on sinänsä semmoinen harmillinen juttu. Ja sitten takaraivolohkolla tapahtuu se näkötiedostaminen ja sieltä sitten, kun mä näen ton, niin sitten lähtee viesti näin, että mikä se on. Se menee tänne. Ja se on kaukosäädin. No tietysti mä olin jo ottamassa sitä, kun piti tehdä näin ensiksi, että mikä se on? Kaukosäädin. No sen jälkeen. Se missä? No sehän pöydällä. Mun mielestä se on parempi se kuinka. Eli miten mä toimin ton kanssa. Kun toiset kirjat puhuu missä, toiset kuinka. Mun mielestä se on just kuinka. Miten mä suhtaudun tuohon? Mitä mä toimin tuohon ton kanssa? Mä otan sen käteeni. Ja suljen sitten ton tunnin lopussa ton toosan tosta.
tää kysyttiin YO-kirjoituksessa ihan hiljakkoin. Se näkyy teidän siitä mun viimeisimmästä materiaalista, sitä ohuesta, minkä viimeksi on teille sen, missä on ne tehtävät lukulomaa varten. Niin siitä näkyy ne vanhat kysymykset, niin siellä on joukossa tämä. Toi takaravolohko siis on se näköalueen toiminta. Sitten otsalohkoa on kysytty sen takia, koska siellä on niin tärkeitä asioita, mitä se hoitaa. Siis tätä kysytty eniten ja syyt on hyvin yksinkertaisesti, miksi otsalohkoa kysytään eniten. Niin ensinnäkin lukiolaisen on helppo lähteä vastaamaan siihen, koska kaikki muistavat Phineas Gatesin tapauksen. Eikö? Se rautatyöläinen, jolle tapahtuu se onnettomuus, että se pudottaa suoraan ruudin päälle sen putken ja sen jälkeen se rautaputki lävistää sen pään tästä näin. Se putki lennättää taivaan tuuliin avaruuteen ja jätkältä lähtee silmä ja osa otsalohkoja jonnekin, ei pitti avaruuteen vaan ihan oikeaan avaruuteen. Ja mies muuttuu täysin. Psykologia käyttää tätä Phineas Gatesia paljon esimerkkinä ja täällä otsalohkolla, juuri tuo esimerkki on yksi hyvä, toinen on se, että otsalohkolla on niin paljon meille tärkeitä asioita. Siellä on päätöksenteko, suunnittelu, ajattelu, itsensä tiedostaminen, sieltä löytyy huomio, työmuistin osia, siellä on tunnepuoli, rationaalinen ajattelu. Eli siis siinä on niin paljon, muistakaa tämä termi. Yksi oppikirja, en muista enää mikä, käyttää tästä otsalohkosta nimitystä. Ei muuten käytä oppikirja, vaan olen lukenut sen tiedelehdestä. Yhdessä tiedelehdessä käytettiin otsalohkosta nimitystä. Otsalohko on ihmisen lennonjohtotorni. Eli otsalohkon avulla me ikään kuin tehdään päätöksiä ja lähdetään toimimaan. Ja se on kokonaisvaltaista päätöksentekoa, koska siinä on myöskin tunteita mukaan. Et se on niinku se, miksi otsalohkoa on paljon kysytty. Yksi kysymys, mikä voisi tulla, olisi sellainen, missä sitten kysyttäisiin sitä, että kun on tapahtunut vaurio alueella, niin mitä se aiheuttaa ihmiselle? Jolloin sitten pitäisi tietää nämä aivojen niinku toiminnalliset alueet oikeastaan just niin kuin ne on tässä. Eli täältähän löytyy nyt sitten tuo liiketoiminta ja sitten tuntoaistipuoli. Ja näistähän käytetään sitä nimitystä motorinen ja sensorinen homunkulus. Edelleenkin. Homunkulus-sana muuten filosofisesti ymmärrettää ihan toisin kuin tällä nykypsykologiatermillä. Ja siksi joissakin psykologian sivustolla mä oon nähnyt, että homunkulus on vanhentunut käsite. Mutta jos se ymmärretään niin, että se homunkulus on todellakin niin kuin pikkuukko, joka muodostuu, kertoo minkälaiset alueet meillä on tunto, aistilla ja sitten liikeaistilla käytettävissä täällä aivokuorella, niin silloin se homunkulus on ihan toimiva ja hyvä esimerkki. Senkin te muistatte kaikki. Sitten se, mikä on kysytty hirveän usein, ja joka on kauhean niin kuin vähän, että miten sitä kirjoittaa mitään, niin tiedättekö, se on sensorinen ja motorinen afasia. Ja afasiahan tarkoittaa siis puheen ongelma. Tämä on hyvä muistaa. On olemassa kolme A psykologiassa. Kolme kuuluisaa A. Afasia, joka on, ei puhetta. Agnosia, joka on, ei tietoa, ja se on havainto-ongelma. Havaitsemisongelma. Ja sitten on amnesia, ei muistia. Kolme tämmöistä on psykologiassa hyvin tärkeää. Afasia, agnoosia, amneesia. Kaikki olisi hyviä kysymyksiä sinänsä. Ja nytten tämä afasia, niin siinähän meillä on, niin kuin tässäkin, niin on tuo Brokan alue ja Wernicken alue. Ja Brokan alue huolehtii tästä puheen tuottamisesta ja Wernicken alue puheen ymmärtämisestä. Ja sitten se motorinen afasia tarkoitti sitä, että henkilö ei kykene tuottamaan puhetta, vaikka ymmärtää. Eli Brokan afasia. Lääkäri Brokan mukaan tullut termi, koska Brokan potilas
ei ymmärtänyt puhetta ja kun potilas kuoli, Broca teki ruumiin avauksen, avasi kallon, katsoi mitä eroa on aivokuorella, löysi tämän alueen ja sitä ruvettiin nimittämään Brocan alueeksi ja se on todistettu monta kertaa sen jälkeen. Wernicke samalla lailla, lääkäri, löysi tämän puheen ymmärtämisen alueen ja sensorinen afasia tarkoittaa sitä, että ei ymmärrä puhetta. Ja se on Wernicken afasia, se toinen nimi, mitä käytetään. Ja tämä on jännä, että tämä on kysytty monta kertaa, mutta tästä on hirveän vaikea kertoa pitkästi. Mutta ei sitä pitkästi tarvitse kertoa, niin siitä saa ne pisteet. Tämä on niitä niin sanottuja helppoja psykologian kysymyksiä sitten, jos se tulee. Se on mun urani aikana kysytty varmaan 5 kertaa. Eli siis nythän kuulostaa, että no ei se paljon, ei se sitten usein ole, kun noin vanha ukko on, joka on korjannut 50 ylioppilaskirjoitukset uransa aikana, niin ei se sitten paljon ole, mutta on se kuitenkin. Koska aina yritetään sitä, että olisi vähän erilaiset kysymykset. Joo. Sitten niin tässä näkyy, vielä tämä on tämä, niin no joo, ohimolokko on tässä näin. Niin täällähän näyttää olevan tämmöisiä kuin uudet muistot ja motivaatiot ja tällaiset asiat. Ja tämä on yleensä muuten puheen aluetta, tämä ohimolokko. Sitten tuolla näkyy pikkuaivot, jossa sitten on tuo automaattinen käyttäytyminen, kävelemistä ja tämmöiset automaattiset motoriset toiminnot. Mä näytän saman tien vielä tämän. Muistetaan tämä myöskin, tämä kuva täältä. Eli jos se aivokurkiainen on hajallaan, niin normaalistihan, kun nyt nähdään tässä just se, että vasemmalla, katsotaan vasemmalle ja siellä on tulppaani. Ja sen jälkeen huomataan, että ahaa, siellä on tulppaani, jolloin se tulee, kun se tulee verkkokalvojen oikealle puolelle. Se menee silloin oikealle takaraulokolle se kuva. Niin jos, kun puhealueet ja puheen ymmärtämisen alueet on vasemmalla puolella. Kaikilla paitsi muutamilla harvoilla vasenkätisillä. Ne voi olla oikealla puolella tai sitten sekaisin. Mutta useimmiten ne on vasemmalla puolella. Niin silloin tämän tulppaani ymmärtäminen, niin kun aivokurkiainen on kunnossa, niin ei hätää, se ymmärretään heti. Tämä on tulppaani. Mutta jos aivokurkiainen on, niin kuin tämä kohta on tuhoutunut, niin sen jälkeen pitkät piuhat. Henkilö näkee sen tulppaanin ja kysytään mikä siinä on, niin henkilö sanoo, että minulla on kuva mielessäni, mutta en osaa sanoa sitä. Siinä on punaista vihreä, se on joku kasvi. Hei, se on tulppaani. Pitkät piuhat. Sitten jos aivokurkiainen on kokonaan tuhoutunut, niin ajatelkaa se on näin, että kun se tulee vasemmalta puolelta tänne takaraivolohdokko oikealle puolelle, ja kun ymmärtämisen alueet on täällä, kielelliset alueet on täällä, niin henkilö näkee tulppaanin. Ja kun häneltä kysytään mitä näet, niin ei se osaa sanoa mitään. Ei se osaa pukea sanoiksi sitä, että mikä se on. Tuossa lukee en näe mitään. Kyllä se näköhavainnon mun mielestä saa siitä, totta kai, mutta se ei kykene sitä pukemaan sanoiksi. Koska se aivokurkiainen ei vie sitä sinne vasemmalle puoliskolle. No sitten. Mitäs vielä? Umpi- ja sisääeritys. Tämähän on siis hormonitoimintaan liittyvä ja mä en ole tätä tavallisesti opettanut juurikaan. Samoin kuin sympaattinen ja parasympaattinen hermosto, ne on niin pitkälti biologiaa, tämä ja tämä, että mä oon jättänyt ne hyvinkin sivuun. Mikä estäisi, että psykologiassa tulisi ainerajat ylittävä kysymys biologian kanssa, jossa kysyttäisiin sisääeritys rauhasia ja niiden toimintaa? Mikä sen estää? Mutta, eli tuo kannattaa lukasta kirjastakin, mutta mä en näe sitä kovin keskeiseksi psykologiaa. Vaikka se sinänsä on vaikuttava. Nämähän on voimakkaastikin meihin vaikuttavia, vaikka se kilpirauhasen tyroksiini, joka liian alhainen tuotanto tekee meistä laiskoja, lihottaa meitä, ja liian korkea tyroksiinimäärä taas tekee meistä laihoja, aineenvaihdunta kiihtyy, ja meistä tulee vähän semmoisia hätäisiä.